Parisuhde on kahden kauppaa ja kolmannen korvapuusta. Parisuhde ei ole peliä, se on enemmänkin leikki, yhdessä toisen kanssa. Rakkaus on kauneuden näkemistä. Taitoa nähdä hyvää ja kaunista ja katsoa tulevaa. Rakkaus ei ole alistamista ja hyväksikäyttöä. Riitely on parisuhteelle äärimmäisen tärkeää. Siinä katsotaan, mitä ajatellaan, mitä toivotaan, mitä odotetaan. Ja siinä riidan myötä kuullaan myös toista.